Ja linnatyyliin jatketaan meidän eposta, nimittäin nyt tehdään jalapeno-kastike. Noin. Ja koska me ollaan nyt vankilassa, meillä ei ole paljon aikaa, eikä me oikein jaksetakaan näitä pilkkoa kunnolla, niin pilkotaan ne nyt tällä viisiin. Näin mä oon ne aina pilkkonut, kun mä oon vankilassa tehnyt tän kuuluisan kastikkeen. Eli seuraavaksi tulee laktoositon kerma, ruokakerma. Ja laktoosit on ihan vain sen takia, koska mä vahingossa otin kaupasta laktoosittoman. Oi! Sehän sihahti oikein huoleen. No niin. Sitten nämä.